Oot, nyt on päällä. Okei, koe 3. Joo, ei mä en pysty pitämään kameraa. Asia vielä on mennä. Onko varmaan täysillä? Oh. Nappaa tyroksiin vähän siihen. Se syttyy heti. Tai EPS. Laitahan EPS väliin. Oho, se kyllä lähtee heti palamaan. Se ei pala niinku edes sentin syvää. Sivusta vielä näkee varmaan teille. Minä jaksa tätä pitkään. Vähän kunnon. Vähän paukkuja siihen lisää. Joka pullosta kaasut, mutta otetaan vähästä niin. Varo, ettei toi toinen pullo sulaa pois tosta. Perkele, kyllähän läpi pitäisi mennä. Vähän potkuu sinne. Toi sulaa toi pullo. No varmaan toi pullo tulla pois jo. Pinta palaa, ei mikään muu vähän. Mä näyttää oikein kunnolla liekkiä. Toisella puolella ei oo mitään. Ai vittu, kun täällä on niin kuuma kyllä. Ei se läpi, vittu mä palaan koko ajan. Ei se nyt vaan. Puhalla ite vaan pulsi. Kokeile tuo. En mä helvetti. Naapuri. Kokeiles ikoa välillä. Ai se meni läpi. Niin helvetti. Vittu käsikarvatkin palaa. Ei se mene läpi.
vittu kun se on kuuma. Ei pala läpi, ei pala, niin ei pala. Nää kesti puoli minuuttia. Ei näy toisella puolella mitään. Se sammuu itsestään taas, kun se on... Hakaa kyteen tästä reunasta, kun se on vittu 1000 miljoonaa. Se sammuu itsestään siinä. Se tekee semmosen noen pintaa siihen ja se ei niinku pala enää. Ei niinku mikään. Mut niin paljon on annettu lämpöä nyt ainakin, että varmaan ei pala läpi. Ja sammuu itsestään. Ja se antaa vielä puhalluslampullakin. Tääkin on täydet hengät vielä. Vedetään nyt tohon ihan perkele kiinni asti, mutta se voi pullo paukuttaa. Ja täysillä on niin paljon kun tulee potkua. Pannaan ne vaikka ihan kiinnikin asti vielä. Ei se mene läpi, niin se ei mene läpi, vaikka mä kuinka kohottaisin ja kohottaisin. Pannaan ne vaikka ihan kiinni. Se pullo poksahtaa ennen. Se pullo poksahtaa siitä kohta, mutta ei se mene läpi. Sä voit ottaa vaikka vastapuoleen siitä. Niin... Nyt se on ihan kiinni asti, niin periaatteessa niin tää on ihan käsin kosketeltavissa vielä. Ei oo mitään. Otetaan vaikka mittarilla vielä. Siellä on nyt... Mulla on tämmönen normaali mittari, niin tää on ihan normaali asteessa tässä. 25-26. Onkohan ilman lämpötila on tällä hetkellä joku 22-23. Jopa 3 astetta nousee siitä. Ja nyt on kosanilla ja kaikilla pyyhkästy. Tää on toi pullo pois niin kun se poksahtaa tossa. Ei mene läpi. Polttele itse niitä, minä jaksaa. Ei mennyt läpi. Ei mene läpi. A1-luokan palotuote niin petti heti. Työkalupakkia vielä.